No miksei? Okei. Ai milloin? No tänään. Niin. 1. Joo. Saamari. Kiitos. Onko siellä joku? Puhuu. Ei. Makkara. Eikö se ollutkaan mulle? Mä luulin, että sä annoit sen mulle lahjaksi. Kuka täällä oikein pelleilee? En mä ainakaan mitään oo pelleillyt. Mä oon ihan asiallinen tonttu. Mutta nyt saunotaan. Mä en oo hullu. Mä en oo hullu. Moi. Mun saunaan on muuttanut vissiin joku tonttu. Onks tässä lähellä jotain manaajaa tai jotain, joka voisi häätää sen pois? Yhdistän. Tämän puhelun hinta on 2,34 € minuutti. Liisa Luodon auttava puhelin. Kuinka voin auttaa? Tässä Matti Takalo, terve. Teet sä kotikäyntejä? Liisa Luoto. Matti. Ja sinäkö pystyt maksamaan tämän käteisellä? Joo, mä kävin nostamassa. Eikö se 200 ollut? Kyllä. Kyllä täällä selvästi jotakin on. Oli hyvä, kun soitit ajoissa. Tuolla saunassa se majailee, mikä se sitten onkaan. Energiaa on kahdenlaista. Ja tuolla se on selvästi negatiivista. Mutta älä huoli. Kyllä me siitä pirusta eroon päästään. Musta tuntuu, että se oli vaan vahinko. Mutta kun se on oppinut syömään, niin ensi kerralla makkara ei välttämättä enää riitä. Seuraavalla kerralla se saattaa haluta ihmislihaa. Tule esiin ja kerro nimesi, pirulainen. Tule esiin ja kerro nimesi, pirulainen. Täällä olen. Häipykää tai saatte katua. Haltta, Devil, do Kristus perkele. Ajan pois sinun pahan sielusi. Ad halta.
halta Devildo Kristus perkele. Mene pois saasta tästä saunasta. Ad halta Devildo Kristus perkele. Pitäisiköhän tuo kiroilu kuitenkin jättää saunan ulkopuolelle? Olisit hiljaa. Minun täytyy keskittyä. Mä en puhunut mitään. Sori, mä koitan olla nyt hiljaa. Onko täällä muita ihmisiä? Ei. Sä Matti unohdit tän tänne viime kerralla. Tää kannattaa varmaan viedä pois, ettei kukaan loukkaa. Jos sinä vielä kerrankin pelleilet minun kustannuksellani, niin minä ilmoitan poliisille. Ensin minä ollut vaan tuolla. Minä en ymmärrä, miksi sinä kiusaat minua, vanhaa ihmistä. Sä kyllä säikäytit ton Liisa ihan kunnolla. Anteeksi. Minä aina unohdan, että pitää olla varovainen herkkien sielujen kanssa. Ainakin mä säästin 200 euroa. Jos se tulee perimään sitä, niin eikä sä voit säikäyttää sen tiensä. Joten kyllä sä voit jäädä tän. Mä arvasin, että meistä tulee vielä kavereita.